120, pikkuryppy 4, vasen eri 7. Ryppy vasen laita 2, oikein K pidä 8. Lyyt vasen 7, oikein K plus 4. Vasen täys miinus 7, oikein K 8. Vasen eri plus tiukka 120. Siis vasen eri plus tiukka 120. Jarru, oikein eri miinus aukee 7. Vasen K ylös. Jatkuu, nyppy 2. Oikein K plus 160. Huomio, oikein K plus 3. Jarru, vasen helppo, yli pitkä, pidä 5. Oikein hidas 8. Siis oikein hidas 8. Oikein täys pitkä 7, vasen eri plus pitkä piha ja oikein helppo ehkä 6. Oikein täys miinus 150. Nyt oikein 3, jarru vasen helppo 4, vasen eri pitkä 8. Vasen K, sumppu pidä. Ja oikein eri plus aukee 3. Hyppy vasen täys 7. Jarru oikein helppo 7. Oikein nopea risteys. Viis. Oikein helppo pitkä 100. Hyppy 180. Pikkunyppy 3. Oikein täys yli 100. Jarru pikkunyppy 2. Vasen K 100. Oikein täys 5. Vasen helppo siis 150. Pikkunyppy vasen täys 130. Lyyt oikee täys 120. Lyyt oikee täys 140. Jarru nyppy 2, vasen eri plus pidä. Jatkuu oikee K plus aukee 100. Pikku nyppy 8. Lyyt vasen täys 8. Lyyt oikee täys 140. Oikein K plus ja vasen K plus aukee 5. Vasen täys yli 4, oikein täys miinus yli 100. Vasen helppo pitkä, jatkuu oikein helppo pitkä, vähän sukku 3. Vasen täys miinus 5. Vasen täys miinus 200. Vasen täys pitkä 3, oikein täys miinus pidä 120, jarru vasen eri plus 6. Siis jarru vasen eri plus 6. Oikein K. 5. Ryppy 100. Vasen K plus 5. Oikein täys miinus, kirra K plus 8, jarru vasen eri plus risteys isommalle tielle. 6. Oikein K plus pitkä jatkuu, vasen täys. 2. Oikein helppo 8, vasen helppo pitkä 7. Oikein täys pitkä 5. Vasen täys pitkä 5. Jarru. Oikein täys miinus 6. Hyppy ja vasen eri risteys. 4.
sen koon. 4. Oikee K plus, ylös 100. Vasen K 1, oikee K kapea piha 6. Oikee täys 120. Lyppy 5, vasen täys miinus 8. Lyppy keskeltä 8. Lyppy keskeltä ja lyhyt oikee täys 240 ylös. Jarru, hyppy 3, oikee eri risteys. Jatkuu, oikee helppo, 150. Vasen K plus 130, ylös. Hyppy vasenlaita 7, oikee K, pitkä pidä, yli 2. Vasen helppo, 120. Hyppy keskeltä jatkuu, oikee täys pitkä 8. Oikee helppo yli sis ja vasen täys pitkä alas yli keskeltä heti oikee täys 5. Jarru vasen K alas 3. Oikee täys miinus pitkä 4. Vasen helppo ja oikee täys 5. Oikee täys 5. Hyppy vasenlaita 6, oikee helppo 3. Vasen täys miinus yli sis 3. Oikee täys 6. Vasen täys 2, oikee täys miinus pitkä 150 ylös. Viimaa nyppy oikee laita 3. Vasen täys miinus pitkä yli 3. Jarru nyppy oikee helppo pidä. Sis 100 ylös. Vasen helppo, pitkä yli, sis 4. Vasen täys miinus ylös 3. Oikee täys 4. Hyppy 6. Oikee täys alas 7. Vasen täys 150. Maali. Oikee K plus ja vasen K. Kirraa jarru. No, ainakin oli yritystä. Joo. Mitä? Ihan ralliin tultiin. No jumalauta. Mä jäin vähän kattelee sitä autoa. Jaro siinä, että siinähän pojat oli. Oliko se Jaro? Oli. Joo. Mulla meni vähän ohi, mä olin niinku K plus, jotenkin meni keskittyminen. Sitten tulin siihen, sit mä niitä oli eri plus. Mut eikö se oo hyvä pito? Joo. Renkaassa, vittu oli, kyllä. Oli jotenkin niin vakaat menoa vähän.